Se on, moro ja tervetuloa takaisin Cobaltin pariin. I demand you open the door. Of course. Okei, se avasi meidän ove. Onks tää jotain muuta asiaa? Joo. Hello. Tell me about yourself. Infiltrator, I infiltrate. Good talk. Okei. Voinko mä nysiä tuolta jotain? Onks nää kaikki? Mä oon steel, okei. Cooling fan. Sitä ei kiinnostanut, että mä varastin sen. No. Jos mä crackkään ton, niin sitten tulee varmaan pata. No ehkä mä nyt rupeen sitten crackkailemaan. Se oli vaan tommonen. Siellä ei ole sen kummasempaa, mutta meillä on se ovi tuolla. Ovi tuolla oikealla. Tai vasemmalla siis. Jossa me ei ole vielä käyty. Viime kerralla tultiin tänne. Oliko tälle paikalle joku niin? Mahdollisesti. Se hyvä puoli tässä nyt on, että kun mä menen tosta ovesta, niin toi mun piikki otus hökötys varmaan seuraamaan tänne. Trapper Cave Lobby. Okei, mutta se ei silti tee muuta kuin seisoo vaan paikalla. No mitä, se on vieläkin hengissä. Okei, no. Toi on vähän ujo näköjään toi lintu. Tapaako sitä linnuksena, ai miksi sillä on nokka? Tässä on ollut joku hissi joskus, mutta se on vähän aiemmin. Vähän nää varmaan kaikki vihuja. Au. Se heitti mua flashbangilla, no ei se kai jopa. Hei. Hyvä piikkihökötys. Tosin toi ei oo hyvä. Koska nyt sieltä tulee lisää väkeä. Swim. Spectre Swipe. Eiku Spectre Wipe. Mutta sanoo. Toi klonkki ei oo kyllä kovinkin. Tai klonkki. Klonk is not nice. Oliko täällä mitään jännää muuta kuin flashbang? Olis yks klonkki kans. Mis teillä on? Okei! Okay. Siellä on joku tyyppi ainakin. No se kuoli. Toi kuoli. Se on piikkihäkytys tappelee tuo kans jotain vastaan. Your death will not be for nothing. Joo. Joo, olen täysin samaa mieltä. Secrets are plenty. Mut kuuluuks mun mennä tänne vai? Vai pitäisikö mun käydä täällä alhaan? Ette nähny mua. No one saw me. Onks mulla mitään heiteltävää? Klonkin vois heittää. Aaaa, se sitten viskas tommosen. Ouch. Ja nyt siellä se näin yks tyyppi. Näkeeköhän sen? Noniin, mä rupesin sitten reloadaamaan. No one sees me. Mä en sit saanut ghostia kuitenkaan. Tai mitään muutakaan. Sneaky. Hei, uusi piikki tyyppi. Onkohan se worthy? Worthy! Mä otan sitä damagea kuitenkin. Ai, se kuoli. Okei, okay, no
näköjään siinä tallomisessa on toi huono puoli. Jos se tallo on liikaa, niin ottaa damakin. Tota vois viskasta tommosella, kunhan mä heitä sillä itteeni päähän. Sillä on nyt tän kilpi. Mä en pääse sitä kilvestä läpi. Dead. Mennään se kamat lentiin. On toinen tämmönen piikkihäkys. Jee, tamed. Paitsi että se rikkuu mun kilveä ja mulla on enää kaksi noita pattereita ja tälkeen mulla on yksi. No, mut se voi antaa vihuille pataa mun puolesta. Tai ottaa niiltä pataa. Todennäköisemmin. Oliko se vain yksi tyyppi? Ei, kukaan ei nähnyt mua. Kukaan ei nähnyt mua. Olen näkymätön. Ghost. Ja se on toinen tämmönen pitki tyyppi. You don't see me. Tamed. Plonkki saatiin kanssa. Olisiko tuolla ylhäällä? Olisiko täällä mitään jännää? Tällä ei varmaan voi hirveesti hyppiä. Ai, ai. Sä oot saas yhden piikkityypin lisää. Tamed, paitsi että nyt se rikkoo mun viimeisen kilön. Tai ne itse asiassa saa toiseksi viimeisen, koska me saadaan vielä yksi lataus. Hei, kato, mä pääsin tänne ylös. Ei se täällä olla mitään. Jee, nyt mulla on kolme piikkityyppiä. Kai, ehkä. Jos ne selvis hengissä. Mä oon niitä vain kaksi. Ei oo niitä kolme. Tuolla olisi neljäs, mutta en mä kyllä voi ottaa neljättä, niin tavoittaa vaan kolme kerralla. Tappakaa se. Toivottavasti ne pärjää sen. Mä tästä neljä. Tsin tsin. Rahaa. Kuuluukohan tänne mennä? Ilmeisesti ei jotenkaan. Secret. Secret. He. Oli se nyt aika secret. Oliko täällä mitään? Ei. Täh! Onks kolme helpers? No. Kuole. Jos mä en voi ottaa sitä mukaan, niin tehdään noin. Tulispa sitä edes jotenkin neutraali tai jotenkin, että se ei hyökkäisi mun kimppuun, jos mä kesytän neljänne. Mutta ei. Kun ei niin, niin. Mikä se oli? Mikä makutti tää? Tuohon se checkpointti täällä ylhäällä. Checkpoint. Hei, hei. Chillatkaa. Oliks siellä joku? No, klonkki ainakin löytyy, jotenka varmaan siellä oli. That's it. Ei ollu muuta. Eikä varmaan täälläkään. Nope. Eteenpäin. Trapper Rich Research Caveissa on. Plasma weapons do heat damage. Siinä oli joku vinkki.
Okei, okay, alas, ylös vai tänne oikeaan? No niin. Sitten ole mitä. En tiedä, mutta täällä on ainakin joku slugger bullet. Haluankohan mä mennä tonne alas? Mui. Mitä tän yhden nimi on Muuli, mutta se onkin Mui. Okei, okay, eli oikea suunta on alas. Onko täällä mitään? Ei. Return to ship. Sitten on tuonne Saber Egg taas vissiinkin. Ah, mä katsoin, että miksi mä en putoa alas, mutta sen näkin. Kaksi Saber Eggia jo. Slugger Revolution. Mitäs aseita mulla täällä on? Tää on tämmönen. Why not? Ah. Mitä loppuko multa? Vaihtako tää ase? Saattaa loppua kulit. Tipitinkö mä sen yhden aseen tänne johonkin? Saanko sen takaisin nyt, kun multa loppu kurit? Nope. Nope. Kuuluisiko mun mennä tonne? Vai oliko täällä mitään täällä? Ei hitse, mä pääsen taas kahteen suuntaan. Tänne ilmeisesti kuuluu mennä. Duck walking or sneaking. Hei, mitä? Ei huomaa mitään tommosia, kun olettaa, että huone on tyhjä. Se ei ollut kovin sneaky. Tasan 2 000 rahaa. Onks se mun alla joku tyyppi? Oh. Se on kiven sijassa. Mä ihmettelinkin, että miksei sitä voi tehdä. Jaha, taas tommonen. No, närsyttävi. No, kuole. Kuolihan se. Oliko toisen pesä? Täällä lähellä on vielä jotain. Jos on. Taikka sitten ei. Hei, sit pääsee johonkin tänne. Noo. Ei kun ei pääse. Mä katson, kun tuossa kartassa näkyy tämmönen viiva tänne ylös. Joka yhdistää tän ja ylemmän huoneen, mutta... Ilmeisesti se ei tarkoita sitä, että sinne pääsee. Mitähän tuolla on? Jos mä ratsastan tollasella tyypillä. Näenkö mä sitten tänne alas? Ei. Sen hamsterin siellä sitä näkee. Täällä on vaikka kuinka tätä väkeä. Kuolkaa. Pitäis mun mennä nää kaikki tyypit tuolta mittaan. Ei saa haittaa. S-
Siinä oli ainakin tommonen. Se on aika pimeetä. Siinä on suihku. En tässä ei ole missään sähköt päällä, kun... Tuolla ylhäällä on tuota ne plussa juttu. Siitä löytyi meidän... plussa. Radio. Oh yeah. Miten mä saan tän tänne ylös tänne? Vaan... Tai siis tänne. Mikä tää nyt onko? Tän jutun, mikä pitää viedä tänne ylös. Return to music. Sori, mä oon vähän kaukana musicista. Taas bangit pois. Tanssi loppu. Tarviinko mä näitä? En varma. Mikä sitten tänne? Aha, se on toi. Tanssiiko toi penkki? Tätä vaan kelluottaa vedessä. Entäs täällä ois ollu? Shop. Flashbang. Nano dispenser weaving nut. Pitsikö mun ostaa semmonen? Ihan vain siksi, tietäis mikä se. Ups! Did not mean to do that. Ei! Ajasko se mun... No niin. Joo, se oli taas fiksu. Ah, se on kans helpperi. Lasketaan helpperiksi. Sokkerkamaa! Sokker revolver, onkohan mulla sellainen? Sticker grenade range. Niin. Shield batterioita vois vähän ostaa. Vaikka on hirveesti varaa ole. Miksei vaikka ammaakin. Njää. Mennään sitten eteenpäin. Tuleekohan tätä ilkeetä kun... Se antoi mulle tommoteen kaupan. Siellä on niinku tommonen sienihermanni tuo alhaalla, mutta täällä ylhäällä on tommonen. Se voi tapella tän kanssa. Sitten seuraavaks nää mun tyypit tulee sinne mukaan. Fight, fight, fight! Tää ylhäällä olis yks sieni. Aha! Se ei teillä granaatilla nyt. Selvä. Dead. Vieläkö toi hengissä? Sweep. Tänne alas ei tarvitse päästä vai pääseekin? Alhaalta varmaan pääsee ylös, mutta sinne ei pääse alaspäin. Tosta ei tarvitse päästä tänne aika kovin helposti. Mennään täältä. Täältä ylös, mitäs täällä on? Secret. Tän saa varmaan kräkkää ihan vapaasti. No. Ti.
Ai jaa, mä oon niinku feilannut noin kaikki. No, se meni sitten lukkoon. En sano auki. God damn it. Se olikin varmaan ensimmäinen, mitä mä en ollut saanut, tai mitä mä en saanut auki, mutta se oli aika, vei aika pitkälle ne. Piti pitkälle kääntää sitä, ennen kuin sieltä löytyi semmonen aukaisu. Onks täällä mitään? Mun toinen tommonen, mikä mä oon failed. Sit tulee heti tämmönen punainen. Tarkkana. Refleksipeli. Yes. Oi, ei nostais aika hyvin rahaa, kun ois saanut sen edellisenkin auki. Ei ollut taaskaan aseen ladattuna silloin, kun ois pitänyt. Miks toi oven takana toi tyyppi vai miksi mä en pysty tähtäilemään sen? Oli ilmeisesti. HQ Hub. Storage hatch. Crack. Eiks täällä voi tehdä mitään? Eiku joo, toi on varmaan se... Joo, toi on se... Tää. Tää. Toi. Ahaa. Luutti. Joudis mä nääkin crackkäämään. Ehkä mä skippaan tän. Oh yeah, crack 10 saves. Safes. Open. Lootti loot. Sitten siellä oli vielä vissiin yksi täällä. Uhuhu. Mitä oli tää? Ai, saisinko mä tän auki? Vielä yksi. Yes. Me ollaan rikkaita. Melkein saat tonni rahaa pelkästään noista. Jaha. Noi sitten paljasti mut noin. No joo, lopeta. Ah, täältä tuli joku tämän nuijan kanssa. Lopettakaas nyt se ovesta saapuminen sisään tuleminen. Täällä on aika paljon lössiä, kieltämättä. Voinko mä ampua tästä tonne? En tietenkään voi. Ammu toi! Just ehdin ampua tän ylhäällä alun. Ennen kuin se... Ois tuonut täältä väkeä, ja siitä pääsis sisään. Siisti. Mä ajattelin, että se on taas semmonen ovi, mistä tulee vaan näitä vihuja. Super rare loot. Uncommon loot. Tuolla on kans jotain tuo vasemmalla piilossa pimeessä. Nano dispenser ja muuta jännää. Mitä mä heitä menee? Weaving nut. Vieläks mulla on liikaa väkeä? Ei ole keksitty, että mitä toi weaving nutti tekee, kun ei oo päässyt käyttämään sitä.
Eikä sitä tullut Galaktipedia-entriäkään. Secret! Pitkästä aikaa. No ei oo, vaikka tommosia koloja on löytynyt, niin ei oo ollut sikrettejä pitkään aikaa. Prison Block. Siinä tarvitsisi varmaan joku koodi. Onko? Ei mennä siitä sitten ainakaan vielä. Mitäs muuta täällä on? Tästä pääsi johonkin. Lab. Ajaa, ne mun... Niin ne meni sinne. Okei. Okay. Kuolikohan niitä paljon? Niitä on yksi jäljellä. Labra. Se hajos. Mitä löytyy Labrasta? Tääkin on joku Borealiksen varmaan mielestä. Maze. Tää ei kuulosta hyvältä. Jos mä rikon ton, niin mitä tapahtuu? Ei rikota vielä mitään. Okei, siellä on yksi punainen ja kaksi vihreätä täällä. No, rikotaan kaikki sitten. No, kaikki punaisia, what now? Se näköjään avata on. Olisiko tässä ollut mitään? Secret! No, ei sitä. Tietokone. Ihan häkkäämistä taas. Tuleeko noista liekit näistä? Ei tule vielä. Computer. Se meise ei ollut kovin paha. Mutta tota... Lack of meat. Mitä heitä menee? Ajaa. Selvä. Eli Leg of Meatillä pystyy kutsumaan tommosia. No sekin hyvä tietää. Mitäs computeri sanoo? Security report. Failure. Failure cannot suggest enough. The prisoners are crafted. Just look at cell 3. Felix room experiment 42. These three creatures have died after being killed once. We even tried to kill some of them 9 times. Conclusion, they are obviously not cats. Test 2, we will endeavor to kill them further. Selvä. Please return on robots with serial numbers blah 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 to suspect and motivator malfunction. Please go and fetch some fresh acquisitions from the prison users key. Saatiin avain. Lab. Sitä pääsee takaisin labran. Selvä. Hän se toi takaisin tän. Niin ja tää oli tää... Tää mikä piti. Pikkaa kans. Jaa. Ei minulla mitään nyt tehdä, mutta... Teinpä kuitenkin. Barracks. Täällä on väkeä. Kuoleeko tohon? Tekeekö se jotain pahaa? Tekee. Siinä on joku laatikko. Siinä on joku tyyppi. Ei oo enää. Täällä on tosia... punkkasänkyjä. No, saatti... aika monta... osumaa, kun sillä oli kilpi. Data, I shall call you. Voisitko sä väistää, niin voisin kurkata mitä täällä on.
Ja hattasin taas tämmönen. Okei. No, me jatketaan tämän mestan tutkimista kuitenkin ensi kerralla. Tältä kertaa, morjes.